Meille asennettiin varastolaajennuksia piharemontin yhteydessä 19 kappaletta Fiboxin Blue EV 11 kW tuplalataus-asemia, missä on myöskin sukomahdollisuus. Meillä oli tärkeää valita kotimainen toimija, kenen kanssa ollaan tehty pidempää yhteistyötä, ja lisäksi siellä on meidän kontrolleri, mikä mahdollistaa meille helpot etäyhteydet latausasemiin tarvittaessa ja avoin OCPP-rajapinta, joka mahdollistaa myöskin operaattorin käytön. Koska kaikille ei vielä ladattavaa autoa, niin meillä oli tärkeää, että pystytään mahdollistamaan myöskin ajoneuvojen lämmitys, ja sen takia niissä on sukopistokkeet joka paikalle myöskin. Asemahan on hyvin helppo käyttää, että jos ei ole mitään operaattoria siellä taustalla, niin se on ihan vaan plug and play periaatteella. Taikka sitten, niin kuin meille tulee, että kännykän kautta latauksen hallinta, että siellä on kännykkäsoftalla lataus päälle ja sammuttaa ja pystyy sitä kautta käyttämään. Myöskin lämmityskäytössä pystyy ajastamaan kännykällä sitten. Kaikki on tuntunut menevän ihan hyvin, että kun mitään ei ole palautetta kuulunut, niin silloin voidaan olettaa, että homma on toiminut.